Ja nyt Boso, maailman tunnetuin ja hauskin klauni. Minä olen Boso. Sirkus on hauskin kaikista hauskoista paikoista ja Boso on onnellisin kaikista klauneista toistaiseksi. Boso! Uusitte Pomo! Sirkus pitää sulkea, Boso. Mutta Pomo, mitä on tekeillä? Sirkuselämä on lopussa. Kansa väsyy katsomaan aina samoja temppuja. Tarkoitat, että saamme potkut? Olen pahoillani, Bats. Nyt saamme alkaa etsimään uutta työtä, Bats. Nykyään kukaan ei tarvitse klaunia. Tulen kaipaamaan vanhaa sirkusta, Boso. Bats, katso tätä! Löytöretkeilijät ovat löytäneet Himalajalta lumimieheksi kutsutun fantastisen olion jalanjälkiä. Voi Boso, antaisin mitä vain saadakseni nähdä oikean lumimiehen. Kukapa ei haluaisi. Kuule Bats, jos löydämme lumimiehen, alkaa sirkus varmasti kannattaa. Mitä odotat Boso? Tule! Oi! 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 Oi, tulipa lentävä lähtö. Boso ja Bats lähtivät välittömästi pitkälle matkalle. Lumimiehen luo, näkki. Ja pian urheat sankarimme ovat matkalla lumimiehen maahan. Katso vanhaa Bosoa, suurta laskuvarjohyppääjää! Jipii, ui! Ihmiset täällä ovat varmasti hyvin köyhiä. Kävelevät paljajalun lumessa. Mutta ehkä se olekaan ihminen. Katso, kuusi varvasta toisessa ja neljä toisessa jalassa. Sehän on vaan lumimies. Lumimies! Tule mukaan, Bats! Tuolan sisään, Boso! Näetkö jotain, Boso? Näin vain silmäsi. Kaikki neljä. Kaikki neljä? Sytytä tulitikku. Katso, Boso! Onpa hänellä isot jalat. Pidä minua kädestä, niin lähdemme tästä kauheasta luolasta. Bosolla on tilanne täysin käsissään. Missä olet, Boso? Pidä Bosoa lujasti kädestä. Puu ei niin lujasti, Bats. Missä sinä olet, Boso? Jos sinä olet siellä, niin ketä minä pidän kädestä? Oh, lumimies! Oi, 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 oi! Älä oh. Näetkö, mitä minä näen, Bats? Se on varmasti lumimies. Kylläpä hän on pieni. Niin? Hän on tosi söpö. Ollakseen lumimies? Mitä sanoo, Bats? Olemme saaneet kiinni todellisen lumimiehen. Mitä me teemme sillä? Ystävämme saivat odottamattoman vieraan pahimman mahdollisen. Meillä ei ole nyt mitään pelättävää, ei yhtään mitään. Paitsi pelkoa itseään. Mihin Boso katosi? Missä olet, Bats? Hän on ehkä eksynyt. Kysynpä alkuasukkailta, onko hän hänen kaveriani. Anteeksi, puhutteko Himalajaa? Mitä nyt, etkö tajua puhetta?
Etsimme suurta lumimiestä, suurta rumilusta, jolla on 4 varvasta toisessa ja 6 varvasta toisessa jalassa. Apua! Anteeksi, herra lumimies. Te revitte rikki pukuni. Apua! Voi, Boots on tainnut joutua hankaluuksiin. Apua, Boots, apua! No tule, pikku lumimies. Apua! Laske heti kaverini maahan. Au, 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 au. Häivytään täältä, Pats. Katso, Pucho. Suuri lumimies on pikkulumimiehen äiti. Lumimiestä ei. Nyt häivyn. Varo, Pucho, varo. Lopeta, lumimies. Se kutittaa. Hän pitää meistä, koska löysimme hänen lapsensa. Päästä minut, päästä alas minut. Pats, 2 lumimiestä on menestystä. Siitä ei pääse mihinkään. Mutta miten tulemme sirkukseen, Boutso? Älä huolehdi, kaveri. Minulla on aate. Hei, Amerikka, täältä tullaan! Boutso esittelee ainoan elävän pyydystetyn lumimiehen. Tulkaa katsomaan, tulkaa katsomaan, tulkaa katsomaan. Ihan oikea lumimies. Pats, oletko koskaan nähnyt jotain, joka on näin suuri? Boutso, et ikinä uskoisi, jos sanoisin. Voi ei. Isi! Moi minun pikkupoikani, tule isi. Tuhata, tämä on hassua vai mitä? Ja hynnytkävät ihmiset, nyt on aika sanoa hyvästi tällä kertaa. Pian pamahtaa! Hyvästi! Seikkailut villissä lännessä. Voi Boutso, olen niin iloinen siitä, että sirkus lähti länteen. Saammeko nyt nähdä kaupoita? Olet lukenut liikaa sarjakuvia. Kaupoita ei enää ole, Pats. Eikö? Tai mikä tuo sitten on? Oletko sinä oikea revolverimies? En ole ihan prinssikään. Tässä on korttini. Reikäpää Fred. Lännen nopein vetäisijä. Kaverini Boutso pystyy varmasti vetäisemään nopean kuin sinä, vai mitä Boutso? Hiljaa, Pats. Hermostutat herran. Boutso, hän vei laukkuni. Tuossa miehessä on jotain epärehellistä. Olin peloissani. Etkö sinäkin, Boutso? En, mutta pelkäsin, että alan pelätä.
Jos näen tuon revolvimiehen uudestaan, otan pistolin ja ammun häntä. Bang! Oh, minuun osui! Paits minä kuolen! Ei sinua ammuttu, kumi vain puhkesi. Yhtä hyvin voi tulla ammutuksi, kun säikähtää kuoliaksi. Samaan aikaan Royston piilopaikassa. Ei alkoon. Täällähän on vain klaunin pukuja. Nykyisin ei voi luottaa kehenkään. Myöhemmin pienessä Hautakylän kaupungissa. Älä ammu. Annan sinulle joka ikäisin pennin. Apua! Seriffi! Ryöstö! Apua! Seriffi! Pysähdy! Lain nimessä! Kukaan ei tunne minua tässä hassussa klaunipukussa. Hullu ovat sudot iäköt! Tuo klouni vetäisi lännen nopeimmin! Katso, Pujo! Sinun kuvasi! Mitä sanot, Pats? En tiennyt olevan niin suosittu. Etsintäkuulutus 5000 sille, joka vangitsee klaunin. Allekirjoitus Häivy kaupungista. Auringon laskessa. Brown Sheriffi. Hurraa! Ilmoittaudun itse. 5000 sivasta jotakin. Nopein vetäisiä, Sheriffi. Ota kiinni hänet. Ota itse! Olen pelaskunkkana! Kot! Tuolla on klauni. Anna nopein vetäisiä. Eikä ole. Minä, Boat Hilmakil, olen nopein. Potso, miksi kaikki ihmiset juoksevat? En tiedä, Pats. Näyttävä pelkäävä minua. Hassua vai mitä? En pelkää älytöntä pelliä. Kuka sinä olet, Juntti? Sen saat nähdä, Juntti. Kaupunki ole tarpeeksi suuri kahdelle lännen nopeimmalle vetäisijälle. Eikö? Ei. Haastan sinut kaksintaisteluun. En voi oikein hyvin juuri nyt. Hyvin tai et. Nyt täällä paukutellaan. Senkin mäntti. Täältä tullaan. Selvä, mutta nyt minä lähden. 1, 2, 3, 4, 5, 6 kuulaa. Hänen 6 kuulansa pitäisi olla nyt lopussa. 7. Lopeta. Pujo, puhu minulle. Sano jotakin. Hei, Pats. Oi minun päätäni. Se on hän, pankkirosvo Pozzo. Oi Pozzo. Oi Pozzo, ilman sinua ja klaunipukuasi he eivät enää ikinä olisi saaneet pankkirosvoa kiinni. Niin, on olemassa parempi klauna kuin minä, mutta ei tässä maailmassa. Ja nyt näemme siivekkäät hevoset. Kaukana suurella Atlantilla on pieni laiva matkalla. Afrikkaan. Missä olemme nyt, Pozzo? Sumun keskellä. Kuuntele, Pozzo! Oi
Voi Potso, nyt emme koskaan saa Sirkuksen afrikkalaisia eläimiä. Sirkus on mennyt myttyyn. Ja me olemme kärsineet haaksirikon. Emme voi tehdä mitään, vatsa tyhjinä. Tulemme näetsemään ruokaa. Olkaa nyt varovaisia. En pidä tästä paikasta. Voi Potso, täällä ei kasva mitään muuta kuin ruohoa. Tiedän. Miten olisi ruoholeipää? Tai vähän ruohoa ruohokastikkeen kerää. Potso, katso. Emme ole täällä yksin. Hevonen! Kuuletko, Potso? Katso, Potso. Mikä se on, Potso? En tiedä. Se näyttää pieneltä hevoselta. Mitä olit odottanut? Suurta hevosta. Hevosta? Miten pääsit tänne, pikkuystävä? Jospa se lensi tänne. Ehkä se on lentohevonen. Potso, se raukka on loukkaantunut. Se on pudonnut. Ei ihmekään. Siipi on murtunut. Siipikö? Ihmettelenpä, missä se oikein asuu. Minäpä kysyn sitä sen kielellä. Se ymmärtää minua, Se osoittaa ylös. Asuu se tuolla ylhäällä. Vuoristokiipeilijä. Tule, Potso. Tuolla ylhäällä se asuu. Olen iloinen, että pikku hevonen ei ole täysikasvuinen. Katso, Potso. Se näyttää ihan pesältä. Luonnollisesti. Se on lentohevosen pesä. Lentohevosen? No niin, lasken pikku hevosen pesänsä. Noin, pikkuystävä. Mikä tuo on? Pian pois täältä, pian! Apua! Apua! Pats! Apua! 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 Varo, Potso! Lentäminen on kyllä vain lintujen lentohevosten alaa. Potso! Potso! Mihinkään se tyhmä klouni taas meni? Niin, pomo? Missä olet ollut? Minä lennän ja matkaan. Mitä nauramista siinä on? Olemme nyt pahassa pulassa. Mitä on tapahtunut? Mitä on tapahtunut? Olemme mennyttä. Eikä pääse täältä pois. Älä pelkää, rakas pomo. Voimme matkata kotiin tänään. Miten? Miten sitten, Potso? Mitenkö? Katsopas nyt! Potso! Potso, mikä se on? Palveluksessanne. Seuraava lentohevonen lähtee 5 minuutin kuluttua. Onko se tosiaan totta? Siivekkäitä hevosia! Oi. Valmiina, Pats! Valmiina, Potso! Aikoilenne! Valmiina nyt! Me lennämme, Pats! Niin, me lennämme! Niin ystävämme lentävät kohti kotia siivekkäillä hevosillaan. Myöhemmin eräässä lentokoneessa Kalifornian yllä. Oi! Ai, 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 ai. Seiska kutsuu lennonjohtoa. Puhu, Seiska! Näen omituisia lentäviä esineitä taivaalla. Mikä se on, kapteeni? Vanha mies, lapsi ja klovni 2000 metrin korkeudessa. Mitä oikein sanot? Kuulostaa todella kummalliselta. Kerro lisää. He lentävät siivekkäillä hevosilla. Kapteeni, luulen, että on parasta, jos laskeudutte mahdollisimman pian. En minä tunne itseäni väsyneeksi. En ymmärrä yhtään mitään tästä. Hevosia taivaalla vaikuttaa... Vaikuttaa uskomattomalta, vai mitä?